niin, rakkaat katsojat, tänään minulla ei olekaan tähän saavin alkuun mitään hassun hauskaa hämäystä tai muutakaan vitsiä. Ei, tänään on vakava jakso, nimittäin tänään puhutaan Dwayne Johnsonista ja ei ihan mistä tahansa Dwayne Johnsonista, nimittäin tupla Dwayne Johnson. Ja tänään siellä tuplassa on 2 Dwayne Johnsonin perheystävällistä elokuvaa. Oi perkate. Katsotaan. Ensin meillä on puheenaiheena Game Plan-niminen filmi vuodelta 2007 ja seuraavaksi sitten herkkupallero varmaan, mitä monikin on ehkä odottanut tähän ohjelmaan. Ja se on tietysti Tooth Fairy, eli hammaskeiju sitten jo. Kiitoksia tähän alkuun heti tonne Superheavy-valruksen suuntaan, eli Superheavyltä tuli nämä 2 elokuvaa lahjoituslaatikon sisällä ja minähän otin ne tähän sitten syyniin, koska niin kun, tää on just tätä Dwayne Johnson alaa, mitä en ole kartoittanut tarpeeksi ja jollain masokistisella tasolla jopa halusin nähdä nämä. Mutta ensimmäiseksi sitten The Game Plan. Joo, oi. Tän on ohjannut semmonen äijä kuin Andy Fickman ja se on vuodelta 2007 ja tähän mennessä The Rockhan oli ollut jo paljon elokuvissa, muun muassa Doom, mikä oli tullut, oliko se 2004 vai koska toi Doomi tuli, mutta kuitenkin tää on selvästi tämmöistä niin kuin suunnanvaihto sitten tämmöiseen niin kuin perheystävälliseen linjaan ja tosiaan niin wrestling-miehestä sitten tämmöiseksi niin kuin isukkimieheksi sitten. No The Game Plan niin on siis ihan tämmönen jenkkifutis-aiheinen draama-elokuva sitten, jos sanotaan komediallinen draama. Tässä on The Rock, Dwayne Johnson näyttelee tämmöistä äijää nimeltä Joey Kingman, joka on sitten tämmönen tosi lapsellinen jenkkifutis-pelaaja ja se niinku bailaa kavereitten kanssa ja ei välitä oikein mistään. Sillä onhan sikana rahaa, käy bileissä ja tällä. Tää on kaikki tehty tosi Disney-tyylisesti. Tämä on siis Disney-elokuva ja kun ne äijät on bailuissa, niin ei ne mitään muuta tee kuin ne on niin, että hei vittu, hei bro, hei, yeah, kaikki hyvin. Kukaan ei panessia, kukaan ei käytä huumeita ja ne mitä ne juo niistä laseista, niin ei sitä välttämättä sanota oikein mitään, mutta anyway. Never mind that. Nimittäin Joe Kingmanin elämä alkaa sitten muuttuun pikkuhiljaa oudon käänteen ansiosta, koska hänen ovensa taakse tulee sitten tämä Peyton-niminen pikkutyttö sitten, tämä sitten söpöliini tästä kannesta sitten ja Peyton tulee sanomaan, että moikka moi, että on sun tytär ja äiti lähetti mut tänne sitten, kun susta ei mitään kuulunut, niin nyt sun pitää hoitaa. Mä en tiedä, mitä oikeassa elämässä tässä tapahtuisi. Mä luulen, että useimmat ihmiset varmaan ottaisi yhteyttä johonkin, tiedätkö, niin kun, johonkin viranomaiseen, että hetkinen, että niin kun, siis joku lapsi tuli nyt tänne, että selvitetään nyt, että kuka tää on, mutta tää Joe niin kun sellaisenaan uskoo tämän asian ja tietysti ottaa tämän hoteisiinsa ja kyllä te tiedätte tämän asetelman, on tämmöinen eripurainen pariskunta sitten, tai Aisa pari sitten, joka sitten alkaa vaikuttaa toistensa elämään sitten niin hyvässä kuin pahassa. Ja sitten totta kai Joe haluaa olla vielä semmoinen cool playboy, menee bileisiin ja ottaa tämän tyttären mukaansa ja sitten tapahtuu X-asia. Ja sitten Joe jostain syystä, vaikka se on ihan sikana rahaa, niin sillä ei varaa palkata niin kuin mitään lastenhoitajaa ja mitään. Se on pakko ottaa se vaikka niin kuin, niin jenkkifutisreeneihin mukaan. Ja sitten koko tämä tiimi on, niin kuin, ne ei kukaan niin varmaan niin edes kritisoi sitä mitenkään. Sanotaan, okei, sillä on lapsi mukana, no ei se mitään. Autetaan nyt vähän, lässytetään nyt vähän lapselle tässä ja tällainen. Kaikki on semmoisia vitukokoisia kaappeja. Nämä on niinku tosi Disney-karikatyyrejä, niinku. Kukaan näistä ei ole mitenkään ilkeämielinen, vaan kaikki on sellainen, yeah, cool, että niinku, hei, tuus tänne kattoon, niin tässä on tämmönen, mikä se on semmonen bruiser, semmonen, missä harjoitellaan taklausta, semmonen laite, niin yhdessä montaasissa se tyttö yrittää tönätä sitä ja sitten se niinku alkaa liikkua sitten ja se käy ilmi, että ne muut äijät vetää sitä ja sitten kaikki nauraa sillä tällä. Vittu, mä katoin tätä just, mä olin siltä, jumalauta, tää on just tätä, mä en ole tätä elokuvan kohderyhmää, mä rekisteröin sen ja tällä, niin siis en mä saa tästä mitään kikseä, tää etenee niinku ihan kellon tarkkuudella, miten nämä dramaattiset biitit menee.
Tää on tehty semmoisille ihmisille, jotka nyt ei välttämättä katso kauheasti elokuvia. Nuorille ihmisille, jotka ei välttämättä nähnyt tämän tyylisiä elokuvia. Selkeä resepti. Ensin on niin tämmöistä eripuraa, sitten ne alkaa tykkään toisistaan, ne alkaa bondaa ja sitten tapahtuu dramaattinen hetki ja sitten tämä Joe menettääkin, tai uhkaa menettää tämän uudelleen löydetyn tyttären sitten, tai löydetyn tyttären. Ja sitten Joe alkaa sitten työskentelemään sen eteen, että hän ei menettäisi sitä. Niin kuin perusdraaman biitti tämän tyylisessä elokuvassa. Ja kyllä te sitten tästä varmaan voitte päätellä, mitä siinä lopussa tapahtuu sitten. Että tämmöisissä elokuvissa varmaan kenekään ei tule epäselväksi se, että näissä on yleensä sitten toi onnellinen loppu. Mutta sitä ennen täytyy kyllä mainita se kohtaus, kun tässähän tämä tyttö vaatii mennä balettiin. Ja sitten The Rock vie sen sinne balettiin. Ja siellä se tapaa sitten kuuman balettiopettajan muijan sitten The Rock. Ja jotenkin se niinku onnistuu niinku puhumaan sen siitä, The Rock yhtäkkiä menee niinku balettitreeneihin sitten. Joo, tässä on tämä ehkä elokuvan muistettavin kohtaus, missä The Rock, wrestling-mies, toimintasankari, on siellä sitten lasten kanssa lavalla ja niillä on semmoinen joku pähkinänsärkiä esitys ja se pyörii siinä niin palettipuku päällä. Mä olin siinä kanssa, että joo, okei, mä näen, tää on tehty niin kuin sitä varten, että tätä voi käyttää trailerissa, että katsotaan, että macho-mies pistetään tosiaan tänne niin kuin lasten kanssa lillumaan balettihameissa sitten ja näin. Ja siellä oli vielä hauska se, että koko tiimi tuli kattoon se ja kaikki se niin kuin nauraa tällä idiotisella. Mutta sitten kun tuli se montaasi, missä The Rock vetää balettitanssia, niin sitten yhtäkkiä ne kaikki isot äijät on siellä lopussa, että no kyynelehty, se on niin liikuttava balettiesitys sitten. Okei, siis tää on niin tyhmä, niin kyllä mä olin sellainen, kyllä mä niin kuin ihan nauroin siinä, että okei. Joo, en mä tiedä, en mä nyt voi sillä vihainen olla tälle filmille, koska tää on niin kuin oman lajityyppinsä tuote. Ja miksi mä itse kattelin, se on mun oma vitun vika. Miksi mä menin katteleen tämmöstä? En mä nyt voi paskantaa tämän päälle. Ei tää nyt sinänsä ollut ärsyttävä elokuva tai mitenkään paskasti tehty. Itse asiassa on ihan hyvin tehty elokuva. Ja siis tää pikkulikka, niin kuin, vaikka sillä on näsäviisaita kommentteja, niin ei se silti ole niin kuin ärsyttävä. Se ei käyttäydy ärsyttävästi. Niin kuin, se olisi voitu niinku pilata just silleen, että se olisi niinku tosi paska näyttelijä ja sitten siinä olisi jotain niinku semmoisia, että se niinku heittäisi jonkun satanan kukkaruukun sen päähän ja sitten lähtisi pakoon. Ei tässä ole mitään over the topia, niinku, että sen mä olisin halunnut nähdä tämän kukkaruukkukohtauksen kyllä, mutta tässä ei sinänsä ollut mitään over the topia. Tää on tosi siis tää ei ole mikään vitu I spit on your grave, tää ei ole vitu Ilsa Wolf of the SS. Tää on niin vanilja-elokuva kuin vaan voi olla, että sellaisenaan tosi kertakäyttöinen elokuva. Tähän mä nyt antaisin 2 tähteä eikä yhtään se enempää kyllä niin kuin tämmöiselle elokuvalle kyllä, eikä todellakaan. En voisi kuvitellakaan, että katsoisin uudestaan Game Plan-elokuva. Kiitoksia Heavy Walrus -lahjoituksesta sitten kyllä. Tässä täytyy sanoa, että tää on just näitä Disney, näitä about 2010 vuoden levyjä. Tää on vielä vuokralevy. Tässä on ihan sikana mainoksia alussa. Se on niinku se vituttaa satana. Se ei niinku jatku siitä kohtaa, mistä sä oot lopettanut, vaan se aina alkaa sitä alusta ja sitten aina tulee nyt elokuvateatterissa, nyt videolla. Ja sä yritit niinku chapterilla hyppiä sitä ja sitten tulee ne varoitukset vasta. Toi on niinku tosi rasittava. Kyllä. Se piti vielä sanoa, että tämähän oli aikamoinen hitti kyllä The Rockille, että siis 22 miljoonaa oli budjetti. Tämä oli tosi pienin budjetin elokuva ja 144 miltsiä tuli takaisin, että kyllähän tämä on ollut Rockia, kyllä on varmasti hymyilyttänyt sit, kun hän näki box office tulokset sitten niin kuin ensi illan jälkeen kyllä, että se hyvä Rock, hyvä Dwayne Johnson! Sitten illan pääelokuvaan. The main event. Hammaskeijo. Joo. Elikkä tää on vuodelta 2010 ja tän on ohjannut semmonen mies kuin Michael Lembeck. En tiedä mitään muita elokuvia, mitä hän on ohjannut. Tässä The Rockin ohella näyttelee myös koko joukko näyttelijöitä, muun muassa Ashley Judd, ihana Ashley Judd kyllä, ja sitten myös Billy Crystal, ja sitten se sanois nyt toi kuva näyttelijä, tämä, se on
Julie Andrews tietysti. Eli Julie Andrews, niin jos mä oikein muistan, niin Julie Andrews oli siinä, oliko se Ihmemaa Otsissa vai jossain, joku tämmönen tosi kuuluisa tämmönen perhe-elokuva, mutta tässä hän on sitten erilaisessa roolissa sitten ja George S. Clinton oli sitten myös tässä ja vittu, oliko se, koko ajan kun mä kattelin tätä, niin mä ajattelin, onko toi se sama äijä, mikä on se vitun kusipää narkkari siinä tuossa Harry Brown elokuvassa. Nyt en kattonut, toivottavasti se oli se sama äijä. Aikamoinen muodonmuutos kyllä sitten tässä. Joo. Mutta itse asiaan, eli tosiaan niin tässä The Rock ei ole nyt amerikkalaisen jalkapallon pelaaja, niin tässä hauskasti nämä niin kuin, molemmat nämä Heavy-valluksen lahjoittamat elokuvat myös yhdistää Dwayne Johnsonin mieliaiheeseen, eli urheiluun kyllä. Ensin käytiin amerikkalainen jalkapallo ja nyt ollaan sitten lätkähuumassa, eli lätkäpeluri nimeltä toi Tooth Fairy, sen lisänimi oli Tooth Fairy, niin mä en muista mikä sen oikea nimi, se on Derek Thompson. A.k.a. Tooth Fairy, eli hammaskeiju, pelaa lätkää, mutta ei ole ikinä päässyt sitten kunnolla tähän NR-hommiin, koska siinä tuli sellainen vaurio, että se ei pysty niinku se joku taklausvaurio, niin sillä ei käsi toimi kunnolla tällä, mutta se on saanut tämän liikanimen hammaskeiju siitä, kun se vetäisi jotain turpaa siellä lätkäkentällä ja hampaat lensi siltä, niin jotenkin sillä lailla se sai se liikanimen. Sillä on sitten tyttöystävänä Ashley Judd ja tällä Ashley Juddilla on sitten 2 lasta ja toinen on pieni tytär ja toinen on sitten vähän isompi poika, teini-ikäinen poika sitten ja eräänä iltana sitten tämä Derek on sitten pelaamassa pokeria kavereittansa kanssa ja sitten sen pitää saada $10 lainaa, niin se käy sitten sniikkaamassa täältä Ashley Juddin tyttären ton tyynyn alta kun $10, että kun se oli jätetty sinne kun hammas lähti, että hammaskeiju ottaa sen rahan ja kun hammaskeiju ottaa hampaa ja pöllii sen rahan sitten. Ei vaan siis hammaskeijulle hammas ja sitten se toimittaa $10 siihen palkkioksi siitä sitten. Mutta Dwayne Johnson pöllii sen rahan, jonka sitten äiti on tietysti sinne pistänyt. Ja siitähän tulee vähän tämmönen riita ja melkein Dwayne Johnson menee möläyttää, että satana kuunteles kakara perkeelle. Ei ole semmosia olemassa kuin hammaskeijut saatana. No siitähän sitten saa vähän huonon oman tunnon tää Dwayne Johnson Derekki. Eli lähtee kotiin nukkumaan siinä sitten ja sitten näkee unta keijumaasta sitten ja siellä on niin hammaskeijumaa, jossa niin keijuja lähetetään ympäri maailmaa sitten poimimaan lapsilta hampaita ja viemään heille palkkio siitä sitten ja tää oli hyvä keijumaassa tää justiin Julie Andrews sanoo hänelle, että olet syyllistynyt ensimmäisen asteen unelmamurhaan. Ensimmäinen asteen unelmamurhaan, eli murhasit lapsen unelman ja tästä sinulle on seuraavaksi tulee tuomio se, että sun täytyy 2 viikkoa palvella hammaskeijuna, eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että se siis niin kuin ihan yhtäkkiä sille tulee tekstari, että no niin nyt lähdetään ja mennään hakemaan hampaita kiluilta ja sitten siellä on se apuri, mikä sitten auttaa, se mitä mä luulin Harry Brown narkkariksi, niin se auttaa siinä tehtävässä sitä sitten, ne kyllä vittuilee toisillaan. Tässä on vähän tämmönen good cup, bad cup meininki, tämmönen niin kuin kyttäpari meininki vähän pedataan siinä. Ja sitä ennen muuta Billy Crystal, se on semmoinen vähän hammaskeijumaa, semmoinen guuni. Se jakelee sille sitten vähän apuvälineitä. Ensinnäkin semmoinen kutistustahna, kun sitä juo tai syö, niin sitten se kutistuu sellainen niin pieneksi, että mahtuu vaikka ovenraosta sisään. Ja sitten toinen oli semmoinen joku kissatorvi, mikä pelottaa kissa. Ja sitten on näkymättömyyspulveria ja en mä varmaan unohdan puolet näistä. Ja sitten tärkein niistä on se semmoinen muistin pyyhkimispöly sitten, että kun heittää sitä naamaan, niin sit sä et muista mitään. Että joo. Okei. Nyt täytyy sanoa, että niinku, uskallanko mä edes sanoa, että mä jopa vähän tykkäsin tästä leffasta. Mä tavallaan nautin tästä. Siis tää on niin typerä idea ja siis tää on tehty niin kieliposkessa. Tätä ei kuitenkaan vedetty läskiksi, vaan tää on tosissaan tehty, mutta
selvästi tästä huomaa sen, että tekijöillä on ollut tosi hauskaa, kun ne on tehnyt tätä. Ne on varmaan niin miettinyt, että ei jumalauta, tämä on kyllä niin over the top ja bonkers elokuva. Yhdessä kohtauksessa siis tämä pienennetty Rokki menee hakemaan sitä hammasta sitä killiltä ja sitten se hyppää skeitti, se on niinku lelu, joku Lego-skeittilauta, niin se ottaa vauhdit ja hyppää sillä skeittilaudalla sen kissan yli ja mä oon sitä wow, bravo, niinku. Tää on niinku elokuvan viihdettä 10/10 jo. Ja siis tää oli hyvin tehty. Mä täytyy sanoa, että kaikki nämä niinku pienennyshommat ja tällainen, mä katsoin jopa ekstrat, tässä oli hyviä ekstroja, niin sillä, että se oli tehty sillä lailla, että kun The Rock kiipee sinne niin kuin sitä lipastoa pitkin sen sänkyyn, niin ne ei ollut mitenkään tehnyt green screenillä, vaan ne oli rakentanut ihan studioon sellainen niin kuin saakeli ison lipaston, mihin voi kiivetä sitten. Ja tällä, että siinä oli hyvin käytetty näitä niin kuin, tämmöisiä niin kuin, periaatteessa praktikaaliefektejä ja sitten myös niin kuin, siis tämmöisiä moderneja ja sitten visuaalisia efektejä, että saatiin tää tämmönen niin kuin, mielestäni ihan uskottavasti tämmönen hammaskeijumaa sitten kuvattua filmille sitten jo. Joo, mutta siis tarinaltaan tää on taas niinku tätä tyypillistä huttua, että ensin se vihaa, tiedätkö, olla hammaskeiju, sitten se alkaa lopulta jopa tykkää sitä. Se alkaa niinku tuomaan niinku hyvää fiilistä tälle Derekille tähän elämäänsä ja kun se on oikein elämän hammaskeiju, hän kokee, että hänestä tulee niinku tämmönen niinku, arvokas ihminen sitten. Ja siinä oli vielä se huoma puoli, kun se oli se käsivaude, se ei pysty lentämään kuten keiju, mutta kyllä siinä, vittu mä pelaan lopussa se sitten niin kuin lentää sen kilun kanssa, ne lentää sinne taivaalle, se vie sen sinne koulun orkesterikeikalle tällainen. Niin kyllä tässä oli siis niin vittu imeliä kohtauksia kyllä niin monta kertaa, että mä olin että ei jumalauta, they really did that, they really did. Yes, they did, kyllä. Joo. Sitten siinä oli semmonenkin kohtaus, kun nämä oli täällä lätkäpelissä sitten, että se pelaa jääkiekkoa ja sitten niille tuli se hirveä draama, kun taas sillä meni hermot ja se vähän huusi sille pojalle ja sitten se Ashley Judd jätti sitä ja sitten se niin kuin, tää on niin kuin se elokuvan pääväittämä on se, että tiiäksä, että tää ei usko unelmiin, ei omiinsa, eikä että kellään pitäisi olla unelmia ja sitten niistä tuli toisen kerran riita ja sitten tuli tää niin kuin se draaman, se toinen kaari, että se on ensin se lähtee nousuun tällä ja sitten se keskivaihe, että siihen tulee draama ja sitten on kaikki vaakalaudalle. Niin silloin sitä ei kiinnostanut ollenkaan tämä lätkän pelaaminen, mutta sitten se keijukaveri tuli sitten heittää sinne sen miten se nyt edes meni. Mutta pointti oli siinä, että se muuttuu siellä kentällä sitten keijuksi ja lähtee tekemään maaliin ja sitten se lähtee hakemaan niitä hampaita. Ei sen kaveri teki sen maalin ja sitten se saa sitä voimaa hakea näitä hampaita ja sitten sen kaveri heittää unohduspölyä kaikkien naamaan, niin kukaan ei sitten muista tätä jo. Joo, siis oliko tässä vielä sillä lailla, että tässä oli periaatteessa draamakaari, sitten on lasku ja sitten oli taas nousu ja sitten se oli pieni lasku taas ennen sitä loppua, että tämä vähän muutti tätä kaavaa, mutta lopputulos on ihan samanlainen kuin The Game Planissa ja myös nämä pystyy melkein minuutilleen laskemaan nämä high pointit, että miten tämä draama tässä molemmissa elokuvassa menee kyllä joo. Se vielä pitää mainita, mä oon kirjoittanut ylös tähän se, että se on sen kusipää nuori lätkärunkkari siellä niiden joukkueessa ja sitten siinä on semmoinen niin kuin joku tämmöinen niin kuin makeinen, kun sä pureskelet sitä, niin se kaikki sun puhe kuulostaa niin kuin koiran haukkumiselle, älkää kysykö miksi, niin se syöttää sen sille kusipäälle lätkäjätkälle, sit se alkaa haukkua ja sitten kaikki Tämä oli kuitenkin hauska ja kuitenkin niin kuin sellainen viihdyttävä. Ja siis se, että niin kuin, kun sä hyväksyt sen typerän idean, niin sä pystyt nauttimaan siitä, että tosiaan niin kuin, tätä ei ole tehty ihan niin vakavasti otettavaksi kuin voisi kuvitella. Siis mä sanon, että toi aikaisempi filmi, mikä nyt tuo lattialla, niin se on varmasti tehty paljon vakavammin mieleen, että oikeasti tämmöinen draamafilmi, mutta tää oli ihan hauska, mutta en mä nyt varmaan tätä uudestaan kyllä ikinä katso, että en todellakaan. Tästä vielä piti sanoa, tää oli tosi hyvä tää Blu-ray-julkaisu, että tässä oli ensinnäkin
huippuarvokas PlayStation 3 tarra ja DVD ja Blu-ray-levy. Ja sitten elämäni ensimmäinen kerta, mitä mä ainakaan muistan, niin tässä on suomen kielellä sanotaan, että sisältää digital copy. Mä en ole ikinä käyttänyt tämmöistä digital copyä, että mikä se pointti, että jos sä ostat tämmöisen levyn, niin miksi sä haluaisit ladata niinku sitten joku läppärille sen? Niinku? Miksi sä niinku katsois läppärin niinku Blu-ray-asemalla sitä levyä tai DVD-asemalla? Eikä todellakaan mitään niinku voi väittää, etteikö silloin olisi ollut läppäreitä, jos olisi ollut Blu-ray-asema. Minun ensimmäinen Blu-ray-soitin oli nimenomaan läppäri, missä oli Blu-ray-asema ja aivan varmasti niitä sai ulkoisiakin kyllä. En tiedä mikä se pointti on, mutta tää ei ainakaan enää nykyään toiminut tää digital copy, että se alkoi valittaa jostain Windowsin joku vanhentunut plugini siinä, että tää ei enää toimi kyllä. Että se oli siinä. Sitten piti vielä mainita tässä extroilla, että tässä on kummallisia extroja, tiedätkö? Tässä on The Rockin ja sitten sen, mitä luulin Harry Brown narkkariäijäksi, niin heidän tämmönen karaoke-esitys, niin se kuulemma piti olla lopputekstien lauli. Mun mielestä se oli hauska. Se olisi pitänyt olla ehdottomasti se lopputekstimusiikki siinä. Siis se oli, just vähän tulee mieleen, tiedätkö toi Boogie Nightsin You Got The Touch. Tai siis en nyt välttämättä säveleltään, mutta siis silloin, että niin kun äijät tosiaan yrittää niin kun laulaa parhaansa, mutta niin kun, kyllä ne tietää, että ei ole kauhean hyviä laulaa kyllä. Joo. Sitten on keijujumppa. Tässä oli keijujumppa kersoille, siis joku jumppatäti vetää semmoista keijujumppaa. Mä en ole ikinä nähnyt tämmöistä ekstraa, että mitä ne on polttanut, kun ne on miettinyt näitä ekstroja, siis niin keijujumppaa, että sit väistetään koiraa, sit mennään tänne, sit otetaan unipölyä, sit mennään näkymättömyksi, niin kuin okei, ja mä oikeesti katoin tän, että mitä se oli 20 minuuttia, että mä en ikinä enää saa sitäkään aikaa enää takaisin kyllä. Blooper reel, se olisi aina kiva nähdä enemmän blooper reelejä, että mikähän siinä on, että mä en ole nähnyt, ainakaan mulle tuli kauhean montaa mieleen tosi hyvää blooper reelejä elokuvista, että tässäkin ne on tosi sellainen sekavasti leikattu ja se on vaikea ymmärtää sitä kontekstia, missä ne nauraa siinä, niitä olisi hauska nähdä enemmänkin, mutta mä voisin kuvitella, että jotenkin näyttelijöiden soppareissa on sellainen pykälä, että okei, meidän pitää hyväksyä nämä moat, eikä voi siitä vaan näyttää kaikkia mokia, että ettei näyttelijälle tule paska maine, että jaha, tai vittu äijä sössöttää aina joka paikassa ja kiroilee. Fuck, mun repliikit on unohtanut tällä. En tiedä, onko The Rock sanonut, varsinkin lasten mukana ollessa, mutta who knows. Mutta hieno Blu-ray-toteutus kyllä täytyy sanoa. Ja itse elokuvasta sitten myös se pitää sanoa, että mikäs tää toinen puoli? Niin, täällä oli ohjeet tähän digitaaliseen kopioon. Tää oli hitti, $48 miljoonaa budjetti, eli yli tuplat kuin toi The Game Plan. Mutta tiedäs vähän vähemmän, $112 miljoonaa, että on se silti aika hyvä hitti sitten varmaan, että kyllä mä luulen, että The Rock on tähänkin ollut tosi tyytyväinen sitten kyllä. Joo, ei näitä uudestaan tarvitse katsoa, mutta tämä oli vähemmän kivuliasta, mitä mä ajattelin. Todellakin, ootko nähnyt tämän tai The Game Plan, joka on lattialla? Kerro mulle kommenteissa ja sano, että otetaanko vähän lisää Johnsonin leffoja. Kiitos, että jaksoit tämänkin lyhkäsaavin katsoa. Ja nähdään sitten uusissa saavituksissa sitten. Se on moro. This is the life of a VHS man.